Vaimoni. Minullakin on niitä kaksi. Toisen näen profiilista, toisen fasadin suunnalta. Fasadivaimo on avoin, naurava tai väsynyt tai huolestunut. Profiilivaimo on sulkeutunut, herkempi, etäisempi. Hänet näen pikemminkin sattumalta, jostakin kulmasta, jossakin hiljaisuudessa. Fasadivaimo on ystäväni. Riitelemme silloin tälleen. Nauramme yhdessä. Niin, en tiedä, olenko jo maininnut. Itse asiassa me olemme naimisissa keskenämme. Profiilivaimoa rakastan salaa. Hän on niin hiljainen, niin surumielinen ja hellä. Ehkä yksinäinen. Häneen tutustuisin mielelläni joskus.